Nyt pitää olla varovainen. Mä oon käynyt Miikalla kylässä. Täytyy sanoa sillä tavalla, että Riksussa on ihan vitu hieno omakotitalo, joka todistaa vain sen, että rikollisuus todellakin kannattaa. Kun mä kävin siellä Miikalla, niin sillä oli tarjolla siellä suklaapatukoita ja pieniä paperiruuvia. Ne oli pirun vaikea valita, tupla vai kuitti. Voin sanoa, että Miika ei ole vuorella mikään K2, vaan K18. Ja jos Miikan vaimo on nussissa sivulla, se on todennäköisesti Hufvudstadsbladetin sivulla. Mulla on pakko sanoa vielä, että mä käyn kerran viikossa Miikan kanssa pelaamassa sulkapalloa ja kerran mä voin. En saanut turpaani, koska lopulta Miika uskoi, että se oli vahinko. Kostoissa sai kuitenkin. Suikussa se vaan katsoi mua syvälle silmiin ja sanoi, tiputa saittua. Kerran mä olin keikalla, joka päättyi siihen, että Miika päättyi tappelemaan asiakkaan kanssa. Siinä ne pyörin lattialla jumalalta. Samaan aikaan tuli toinen asiakas sisään ja innostui. Vau, wow, täällä on tänään sumopaikka.